Avaamme nyt LibreOfficen ja laskentataulukon. Kuten Office 365 ja täysversio Excelissä, tässä on samanlaisia ominaisuuksia. Kuvakkeet tosin näyttävät toisenlaisilta. Solut toimivat aivan samalla tavalla kuten näissä muissa taulukkolaskentaohjelmissa. Eli jokaisessa solussa voi olla numeeriset arvot ja ne voi olla sekä positiiviset että negatiiviset. Soluissa voi myöskin olla tekstisisältöä ja päivämäärä. Näemme tässä, että sisältö muotoillaan automaattisesti. Numeriset arvot tasataan oikealle ja teksti vasemmalle. Ja päivämäärä sai toisenlaisen muotoilun. Voimme muotoilla nopeasti kuvakkeilla, missä on tavallisimmat, mutta voimme tehdä omat oikeaklikkauksella ja muotoille solut. Täältä löytyy monta erilaista tapaa. Kun valitset valuutan, voit myös siitä määritellä, tulisiko negatiiviset arvot näkyä punaisina. Muotoilukoodissa voit jopa valita toisen värin, eli red voisi olla blue. Tässä voin yhdistää numeriset arvot matemaattisella operaattoreilla, mutta tekstiä eri sisällöistä en voi tehdä samalla tavalla. Tässä minun pitää käyttää ketjuta funktiota. Ja se käytetään näin. Jos haluan välilyönnin näiden kahden solujen välillä, se tulee kirjoittaa näin. Päivämäärän voi muotoilla monella eri tavalla. Näet, että alempana on muotoilukoodi ja voit itse lisätä siihen haluamasi merkistökoodin.